numero 2. Markus Haapanen, 20 rangaistus, syyllä aikataklaus, aika 8.16. Team Finland number 2. Markus Haapanen, 2 minutes penalty for boarding, time 8 minutes 16 seconds. Thank you.
ensimmäinen maalintekijä numero 10, Juho Lammikko, syöttäjä numero 23, Mikko Rantanen ja numero 13, Manu Honkanen, aika 18.59. Team Finland first goal score number 10, Juho Lammikko, assisted by number 23, Mikko Rantanen and number 13, Manu Honkanen. Time 18:59. Thank you.
Ladislav Roman Kukka 2 minuutin rangaistus syy estäminen aika 23.19. Team Slovakia. Number 9, Ladislav Romanchik, 2 minutes penalty for interference, time 23 minutes, 19 seconds. Thank you.
sekä koulutuskoiraa K, Joni Tuulola, osastiikkaa numero 21, Kuulieminen, 27 minutes, 38. Yeah.
maali, maalintekijä numero 19. Martti Krasnitschan, syöttäjä numero 23. Matej Valoš, aika 32.43. Team Slovakia, first goal, scored by number 19. Number 19, Lukas Pera, assisted by number 23, Matej Valoško. Time, 32 minutes, 43 seconds.
team's arm and strength. Thank you.
Slovakian numero 14. Rujain Mili, 2 minuutin rangaistus, syy polttaaminen, aika 39.51. Tim Slovakian numero 14. Go!
Yeah.
Time 15 minutes, 36 seconds.
Thank you.
Suomi, 5. maali, maalin lukija numero 23, Mikko Rantanen, syöttäjä numero 3, Jaakko Hälli, aika 45.11, ja maali oli ylivoimaa. Thank you.